Morsuakin suhdetaan tervetuloa Heavenoverin pääfarmille. Tänään on isoja asioita luossa, nimittäin meikäläinen aloittaa naapurustokisat uudessa naapurustossa. Ja koska naapurustokisien alkuun on aikaa 21 sekuntia, niin meillä ei ole aikaa hirveämmin mitään introilua tähän tehdä, vaan lähdetään liikenteeseen. Meikäläinen on naapurustossa The Great Mischief, ja mistä se johtuu, niin me päästään siihen hetken kuluttua, että mä haluan eka ottaa tästä itselleni tehtävän. Nimittäin täällä on aika kovaa settiä tarjolla heti kärkeen, vaikka nämä onkin nyt rennot kisat. Niin ei tän kovin rentoa meikäläisen osalta ole, kun mä haluan heti näyttää näille yksilöille, että kuka tässä on niinku kukakin näistä yksilöistä. None of them will be 320, ladies and gentlemen. Jos mä otan tosta... Saki otti heti tommosen. Elkren on kaikki kyllä kurasia nää tehtävät. Jos mä otan tämmösen... Fully serve actressin vai mitä helkkaria mä teen. Vaihdetaan sitä kieltä, nyt ei mennä semmonen hätä tässä sentään on valmiissa maailmassa. Mä joudun vähän selittelemään, en mä siltä niillä mieli. Eilen maanantaina mä päätin sitten, että mä vähän vaihdan maisemaa päänaapurustosta. Mä otan vähän etäisyyttä siihen, koska mulla meni vähän motivaatio siihen, kun siihen liittyy aina joku yksilö tekemään 0 pistettä kisoissa. Niin mä nyt sitten pidän pienen pausin sieltä, mä tulen liittymään ehdottomasti takaisin. Ja kakkosnaapurustossa vähän sama juttu, mä otin sieltä kanssa etäisyyteen ja mä siirryin sillä kakkosfarmilla nyt sinne päänaapurustoon. Mä kaipaan niin kun nyt semmoista pientä neutralisoitumista. Niin sen takia tätä on vähän sekava. Ja tää naapurusto, missä meikäläinen nykyisellään lymyää, on maailman 200 parhaan naapuruston joukossa. Eli se löytyy leaderboardselta sieltä 192 The Great Mischief. Täällä on jäseniä semmoset 28-kivillä, vaadittu taso 70. Vain kutsutuille tää on nytten, mutta viimeksi tää oli vielä pyynnöillä. Älkää missään edes tulko tänne tyrimään. Okei. Aika jännä. Nyt mitä mä niinku otan tässä? Joku on jo mennyt tekemään noita tehtäviä. Jos mä otan tämmösen paattiyksilön, niin pystynkö mä siihen? En mä pysty siihen. Porkkanakakku, pekoni, munayhdistelmä, paprika. Tehän sillä, että mä otan nyt vastaan tän laivatehtävän, like so. Ja sit me timantoidaan tää heti kerkeen. Nimittäin on tää nyt kurasta, kun vaikka on rennot kisat, niin kaikki tehtävät on ihan helkkaremoisia. Tähän mun täytyy tottua myös, koska nää pelaajat on ihan niin hemmetin isoilla tasoilla. Että tulee olemaan kyllä jännä. Mutta meidän pitää vaan lähettää tää paatti menemään. Ja mehän kykenemme siihen kyllä lähestulkoon heti kerralla, nimittäin meillä on kerrankin valmiina nämä meidän tuotteemme. Eli ei muuta kuin XP:n tuloaivoista, näin nyt ei toki mitään ihan helkkarin isopisteisiä olekaan, mutta noilla me mennään kuitenkin. Ja nyt on jännä sitten nähdä, miten Accenture HD pärjää tämmöisessä maailman sadanneksi tässä naapurustossa, joka on maailman 192. paras naapurusto, eli siellä 192 koko maailmassa. Anyone knows when the 5-task limit resets? I remember first day resets faster. I do so. I also agree. Mä tää on aika outo kyllä tää koko systeemi, koska toi eka päivä menee niinku nopeammin. Mutta ainakin meillä nyt on tossa tommonen tehtävä tehty ja me näin kamppailemme. Kuvittelen, jos mä pesen nää yksilöt ja otan ykköspaikan nimiin, niin tuskin mä kuitenkaan siihen kykenen, mutta se selvinnee meille sitten myöhemmin. Toi on nyt tehty, mitä me teemme seuraavaksi? Aletaanko me valmistelemaan tämmöstä puuvilla yksilöä vai menemmekö me mahdollisesti muihin askareisiin? Meillähän on täällä muuten nytten nää uudet kauden tavoitteet, koska on kuun 15. päivä. Korjaa 540 ananasta. Ei varsinaisesti meikäläisen mieltä lämmitä kyllä tuommoinen kauden tavoite, mutta it is what it is. Onpas meillä paljon harmaata täällä muuta. Ei hyvä, ei ollenkaan. Meillä on edelleenkin käynnissä erittäin mukava tapahtuma, tavararekan toimitusbonus. Mitä mä nyt otan? Otanko mä uuden tämmösen paati? En. Mä otan perhana, mä otan tämmösen näyttelijättären. Ei tässä nyt oo meillä oikein mitään kovin hienoa, nimittäin toistaiseksi saatavilla. Ja sitten vaan hommataan jostain joku näyttelijätär ja sitten koitetaan sillä edetä asioittemme kanssa. Esim. Tää level 108. Mistä mä löydän näyttelijättären? Tästä meiltä näyttää. Kyllä se on kuitenkin täynnä. Lähetä kaikki pois.
Niin, eli mä en tiedä, ajanko mä viipyä tällä naapurustossa viikon vai useamman viikkoa, mutta se selviää meille sitten myöhemmin. Mutta ainakin tää nyt on mukava haaste ja mä opin samalla tietämään nyt ihan käytännössä, miten tämmöisessä top 200 naapurustossa asioita hoidetaan. Ja jos joku haluaa vähän insightteja tässä kohtaa, niin mä voin kohta näyttää vähän, mitä tässä on niin kuin tapahtunut tämmöisessä naapurustossa chatissa niin kuin ensimmäisen tuntien aikana. Mä nyt eka koitan palvella tämän mun hienon yksilön menemään tästä aamiaismajoitukseen ja noin. Ja 7 tuntia. Fuck you, 7 hours. Ei perhana. 7 tuntia. Noniin, nyt meillä on ainakin tossa tuomainen yksilö ja se on näin 1/1. Ja 2 tehtävää on tehty nää. Vai onko? Haloo, antakaa meikäläiselle yksi, no niin sieltä se tulee onneksi. Ettei mä turhaan käyttänyt tuohon kirjaan. Meikäläinen on valahtanut sijalle 4. Täällä on joku vetässyt 6 tehtävää jo, mutta en mä aio kyllä 6 ostaa missään nimessä, vaan meikäläiselle kelpaa ihan hyvin nuo muut kyllä. Ihan turhaan kävin tuollakin rampaavassa, kun olisi ollut vieressäkin tommonen ladu. Jännää. Pärjääkö Access HD lainkaan tämmöisissä naapurustossa? Mukava haaste kyllä. Ainakin. Nyt ei voi valittaa, että on semmosia tunareita tiimikaverit, jotka ei tee mitään. Oi oi. Ja sitten jos pikkasen vielä se naapurustohommelista, niin mulla on semmonen hieno suunnitelma tällä hetkellä vielä, että mä nyt olen täällä ehkä muutaman viikon. Ja sitten kun kesä alkaa lähestymään, niin meikäläinen tekee uuden naapurusto. Ja se on sitten viimeinen meikäläisen luoma naapurusto. Ja se on semmonen naapurusto, että jos sillä ei voiteta mestariliikaa, niin tai niinku oikeesti tehdä isoja tekoja, niin sit mä en kyllä enää perustele sen jälkeen yhtään naapurustoa. Että siinä tulee niinku kaikki voimat yhdistetään siihen. Se on tämmönen niinku visio, mikä meikäläisellä on. Mutta se tulee vasta lähempänä kesää sitten. Nyt tarvitaan nimittäin kyllä jotain muutosta. Ei sitä hyvää nimittäin mielenterveydellekään, jos on semmonen homma, että koko ajan joku nollapisteinen liittyy väkisin sinne kisan siellä päänaapurustossa. Mä tarviin jotain uutta nyt kyllä. 5 timanttia on uutta ja se on oikein ihmeellistä. Kiitoksia. Kenelle? Varmaankin heidän jumalille tuosta. I think my nugin says, että mun pitäis nyt kyllä ehdottomasti valmistella itselleni 3 karhuvatukkamuffinia, jotta sitten mä pystyn ne nopeasti viimeisilemään, koska mulla ei edelleenkään mitään hajua, että kuinka nopeasti nuo ekan päivän tehtävät niin lähtee huitelemaan, koska se ei ole kyllä 24 tuntia se ensimmäinen päivä. En tiedä miksi ei ole, mutta se on jotenkin aina sekava tää erintöjen kisojen ensimmäinen päivä, niin mä haluan varmistua siitä, että saan kasaan täyden pistepotin. Onko meillä kananmunia valmiina? Niitä meillä kyllä on, mutta sitten vielä vehnää tuosta. 10 kipaletta. 3 tuommoista muffinsiahan me tuohon tarvittiin. Nyt meillä on siinä 3 muffinsit. Ja näinpä ollen me otamme vastaan tämmöisen tehtävän. Ja keräämme muffinsit. Tuotantotehtävä on suoritettu. Meikäläinen on sijalla. Mä tryhardaan tätä ihan helkkäri. Tää on rennot kisat ja mä käytin tähän jo nyt 2 euroa ja ainakin 20 timanttia, no 18 timanttia meillä on tähän nyt mennyt. Ei muuta kuin uutta tehtävää koneistoon. Ja ei muuta kuin mä sanoin, että uutta tommosta tonne. Ja ei muuta kuin otetaan nuo tuolta vastaan. Tuotantotehtävä suoritettu. Näin tryhardataan naapurustokisassa. Minä en ole tullut tänne kumvia kumartelemaan tänne maailman top 200 naapurusto. En hemmet isä. Ja vielä olisi 1 tehtävä. Ylimääräistä en kyllä osta vaikka maksettais. Mikäs se olisi se viimeinen tehtävä vielä? Olisiko se katsotaan, että löydetäänkö me tätä puuvillaa täältä lehdestä. Ei, joten siinä mielessä se tilanne olisi varmaankin se, että
riittää. Me jatketaan täällä hyvin vaihtelevalla linjalla. Me tehdään vielä yksi tommonen karhuvatukka muffinssi tehtävä tuohon niin kylkeen, koska ei se yksi sitä asiaa enää pahena. Nyt me tarvitaan vaan useampaakin lajiketta. Eli ensinnäkin me tarvitaan karhun vatukkaa. Riittääkö tämä karhuvatukka määrä meille? Se ei ole passeli. Yksi jäi puuttumaan. Jos mä pyydän tosta. En mä kehtaa pyytää karhuvatukkaa tämmössä naapurustossa. Tässä pitää vähän miettiä nää arvonsa uudestaan. Kyllä mä jostain karhuvatukan itselleni tajun muutenkin. Tuollahan niitä on viimeisellä sivulla meillä. Aika kovat säkärä kävi muuten, että näin oli asian lait. Niin, mennäkseni vielä siihen, että miten tämmönen naapurusta niin kuin chatin osalta oikeastaan käyttäytyy, niin mä en tiedä saisinko mä näyttää tätä. Mut mä nyt näytän. Se ei enää ihan näy sen mun ensimmäinen. Mutta aika pian kun mä liityin tänne naapurustoon, niin sit se johtaja kysyi multa niin kuin ihan tätissä, että pystytkö sinä nyt varmasti tekemään kaikki tehtävät maksimipisteillä ja oletko myös valmis ostamaan joka viikko ylimääräisen tehtävän 10 timanttia. Niin meikäläinen oli. Ja sit hän vielä kertoisi meikäläisille, että okei, kun nämä on rennot kisat, niin näissä ei tarvitse tehdä ylimääräistä tehtävää. Ja totta kai hän ei nyt tiennyt meikäläinen, on vähän aika kokenut kyllä näissä liemissä ja näissä kisaliemissä. Mutta hän on varmasti vielä askeleen kokeneempi. Tämä naapuruston johtaja sinänsä ei ole mikään niinku superihminen. Että hän on level 90. 5, eli mä voin hänet jopa ottaa vielä kiinni kovalla työnteolla tässä. Jännä nähdä, mitä siinä käy. Et täällä ei kyllä jauheta mitään shittiä, että täällä ei niinku vaihella kuulumisia. No, vaihtaa täällä vähän kuulumisiakin maanantaisiin ilmeisesti. Mutta kyllä täällä muuten on koko ajan niinku kiitos ja ole hyvä ja terve ja perussanastoa täällä. Eli englannilla täällä kyllä pärjää, sen takia meikäläinen täällä onkin. Tilaa paketti. Andrei. Level 27 ja täytetään vielä noitaan parisataa XP:tä per kupu. Ja minkä takia ei lataa tää mun? Ei. Fuck off. Ei. Lataa nyt. Meillä on aika iso vaara tällä hetkellä sille, että meidän toi akkuvirta pimahtaa, koska tää mun laite on parhaat päivänsä aivan ehdottomasti nähnynnä, niin me nyt pyrimme vielä nopeasti paikallistamaan jostakin yhden tuommoisen karhun, vai kun me löydettiin niitä jo äsken, ei mitään. Eli puuttuuko meillä vielä jotain tästä? Meiltä puuttuu 2 kananmunaa. J'ai besoin de deux œufs. Eli tohon vielä yksi muffinchi ja sen jälkeen otetaan päivän viimeinen rento kisatehtävämme. Ja ei muuta kuin 9 timanttia. Onneksi en mä tiedä. 2 euroa sen nyt vaan onneksi oli, ei se ollut sen enempää tällä erää sen. Mä nyt oon hommani tehnyt ja mä olen siellä 3 ja mua totta kai vielä vähän kiinnostelis ottaa vastaan tuommoinen ylimääräinen tehtävä 2 timantilla. Mutta ainakaan mä en enää noihin muffinsien nopeuttamisiin käytä enää yhtään lisätimantteja, mutta sen mä voisin kenties jopa tehdä, että mä paikallistan jostain vehnää toivottavasti hyvinkin pian. Nyt me ollaan vielä ollut siellä chanceja ja sit sen jälkeen me lopetamme pelaamisen ja sitten kun mulla on tänään hieno 1 tunnin koulupäivä, niin sen 1 tunnin koulupäivän jälkeen mä sitten tulen sitten nopeuttamaan ne 11. Itse asiassa miksi mä ottaisin sitten lensä tehtävää jo vastaan, ettei kukaan muu mene siihen syrkkimään väliin. Mä aion sen kumminkin tehdä. Mä en tiedä tekeekö suurin osa noita ylimääräisiä vai ei. Mut mä haluan heti ekana viikkona näyttää, että meikäläisille ei aleta kyllä yhtään ryppyilemään sitten. Eli tällä viikolla ja seuraavana viikkona tuossa vähän aika mielenkiintoista kontenttia maailman top 200 naapurustosta, että niinku millaista arkielämä siellä on. Ja ennen kaikkea sit, kun päästään niinku kunnon kisoihin, missä kamppaillaan toisia naapurustoja vastaan ensi viikolla, niin saa nähdä, miten Akeso HD siinä pärjää, kun mä en oikein sano maksimipisteitä tuolla huippuliikuissakaan viime viikkoina vedetty. No, se on sitten sen ajan murhe. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Hey Day Let's Play lähipäivinä.
Ja tuota, Hay Day Live todennäköisesti keskiviikkona, eli huomenna, mutta ilmoittelen vielä yhteisöpostauksella siitä. Näkemiin.